Hei Emma, voisitko sä leikkiä mun kanssa? Mulla on tylsää, ei ole mitään tekemistä. Miksi sä aina vaan luet? Tuu nyt, jalka. Kiltti. En mä nyt voi, mulla on huomenna kokeet. Mene vaikka ulos leikkiin. Joko. Kävisikö se? Mä haluan olla rauhasta. Joo. Häh? Mikä toi rapina oli? Mikä toi on? Vai silmä puussa? Enpä usko. Mennään. Mutta älä nyt ala taas itkeä. Mennään katsomaan mikä ihme se oikein on. Toihan vaan pallo, jonka päällä oli toi linnu pesee vähän kuraa. Noin. Ota koppi. Pallo. Mutta mikä se rapina sitten oli, jonka mä kuulin? Varmaan toi lintu. Ai, lintu. Terve.